Mitä sä juot? Fairia. Lopeta nyt vitu. Mulla on veli niin paha olla. Aistaako? Kuule, vedä tosta tärpättiä, jos se helpottas. Vittu. Joi se. Vai hevosen kyrpä noitten kanssa. Koko myyttes. Mitä vittua te urpat kusetatte ihmisiä? Lähettävät kaiken maailman lappuja, että Tulkaa hakemaan lainaa. Ei tarvi lyhentää 3 vuoteen, menee pelkillä koroilla. voi jumalauta. Sit räitte silmille, että vittu mitä köyhiä perkele. Saatana, en kai mä tulis hakee, jos mulla olis fyrkkaa. Mulla on saatana muuttunut jätkä. Ja mä oon täysin kondiksessa. Soitanko poliisin? Tää on nyt kundi ensimmäinen kerta 4 vuoteen, kun mä suutun. Paljon pienemmästäkin on pantu polvilumpiot paskaksi. Siinä on rivissä mummot ja papat sikin sokin saatana. Tää on kuule semmonen kauppamaja, ettei siitä jää vittu kuin risukasa, kun mä hermostun. Kerrankin joku sanoo niin kuin asiat on.